kisablogin vuorolla. Tosiaan, joo, mä oon käynyt parturissa. Eikö siis joo, mä leikkasin näitä. Joo. Tänään sitten niinku kisaepäiden ostos. Sitten kisalauhun pakkaus, joka on varmaan varastossa, eli mun matkalaukku. Sitten en mä tiedä. Ja ihan sika-aikaisin nukkumaan, joskus 6 aikaan lähtö. Sitten kun siinä ajassa pitää tehdä hiuksetkin vielä. Niin, hyvä. Mä osaan puhua. Joo, mä oon nyt makoillut meidän äiti-isän sängyssä. Kello on siis 8:10. Ja mä oon tässä joku noin puoli tuntia. Laitan puheita, koska mun puhelin on ladannut. Jos mä menee lataukseen, niin siinä oli, tässä oli 0%, mutta tää silleen niinku toimi silleen. Mä pystyn katsoa TikTokia tälleen. Sitten mä tulin tänne lataa sitä. Koska mä en tiedä missä muualla mä lataisin toi. Koska mä en olisi halunnut olla ylhäällä, koska mun pikkuveli on siellä, koska silloin on 10 aamu. Mulla on aina 9 aamu, koska perus yläkoulu. En mä tiedä. Siis mulla oli silloin lyhyet hiukset, kun oli Yle X-Pop. Kuinka moni on kattonut sen videon? Jos olette kattonut sen videon, niin laittakaa peukut pystyyn. Tai jos olette kattonut mun kaikki videot, niin laittakaa peukut pystyyn. Niin. Siis silloin viimeksi mulla oli lyhyet hiukset. What? Niinku oikeesti. Mulla on niinku 16% oikeesti. Onko lesboverbankissa, kun jos mä haen sen, laitan sen lataukseen, ja kun mä lähden kouluun, mä tain mukaan. Hyvä, että tehdään niin. Tämä on mun power ihan vara-akku. Ja tässä oli siis mun upeat treenivaatteet teille. Treeneistä. Nämä. Ja mulla oli täällä alla vielä tällainen toppi. Ai mun pikkuvelikaan on. Hän se kattoo puhelinta. Mun pikkuveli yrittää huijaa sieltä. Se ei nukkuis. Mä kuulin sen puhelimen ja silloin silmä auki. Ha! Jätki! Tämä. Eli mun upea laturi. Ja täällä latauksia siinä lähdetään tekemään vaikka hiuksia. Siis nyt kun mä oon katsonut enemmän YouTubea, niin mä oon enemmän alkanut oppimaan sen vlogaamisenkin, koska mä en osaa vlogata niin silleen julkisilla, mutta it's not my problem. Se vaan on elämänvaihe YouTubettamissa, saa äitäkämässä nappia, ei oo aikaa vastaa siihen, koska mä menen tehdä hiuksia tässä näin ja joo. I-E. Noin. Mä ottaa mun hupparikin. Äiti osti jotain uutta lakkaa. Siellä on miinus 0,7. No millaista uutta lakkaa sitten? Ostat uutta lämmin. Okei, äiti siis osti jotain tällaista no tossa on oikea nimitys. Tuoksuu hyvältä. Nyt lähtee hiusta laittamaan. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody.
somebody who loves me. Clock strikes upon the hour and the sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I've done alright up till now. It's the light of day that shows me how. And when the night falls, the loneliness calls. I've been in love and lost my senses, spinning through the town. Sooner or later the fever ends and I wind up feeling. Kamerassa mä laitin huulirasvaa, koska mulla huulet ihan mä oon vanha. Sitten mä laitin vaatteet, yökkärit. Sitten nämä kotiin eilen, kun mulla oli eilen hygieniapassikoe. Mä tein sitä maanantai. Selvii silmä. Jumala, äiti osteli lisää leipää. Yes. Tää on yksi mun lempileipä. Tää reissumies tosi tunnuskaa. Mä oltiin Ruotsissa, niin mä ostin sieltä leivän. Jos sai tätä, niin mä rakastan, jos siitä on Wunderberg, varmaan kisoihin. Mä otan silleen välipalaa keksejä. Mitään semmosia täällä ei ollut. Joo. Meillä on tällaisia kassoja. A, B, C, D. Ananas, banaani, chili, dyrjo, endivi, fenkoli, kreippi, härnäpappu, inkivääri, juusto, kukkakaalilanttu, maissi, nauris, omena, porkkana, guishe, retiisi, sitruuna, tomaatti, udon, vesimeloni, wasabi, xylito, juju, chukkimi, eli kesäkorpitsa, ökerbär, metsämarja, äyriäinen öljy, oksa ja titta på. No. Jag bor i Åbo. Jag är 14 gammal är och jag gillar danska. Också jag inte gillar spela speakar svenska. Tästä on video, missä mä puhun vaan ruotsia. Jag inte gillar speaka svenska. Också jag inte gillar speaka Island. Nej. Jag gillar islandhästar. En muista oliko oikein, but it not matter. Också when jag är svenska, jag gillar Örebro. Örebro love you. Örebro on yksi mun lempikaupungista Ruotsissa, koska mä oon eniten kisoissa ja tälleen. Nyt mä lähden aina varttiväärä. Kello on se 13 päivä. Mähän tarvitsen sitä reppua. Joo. Yeah. Lähtee. Kirjoja ja tulee kirjoja. Fysiikka. Historia.
Biologia! Sitten se olisi niinku koulun lähtö ja hasta la vista. Vähän koulun jälkeen. Mä en varmaan koulun jälkeen. Meillä tuli kiire, mutta me ollaan nyt oltu mummolla joku melkein 6 tuntia, kun 5 tuntia ollaan nyt oltu täällä. Niin nyt me odotellaan meidän iskää, kun se tulee hakemaan meidän. Sitten me mennään kotiin sitten. Mun pitää pakkaa kiin kotona. Joo. Koska äiti lähti jonnekin juhliin, en mä tiedä miten ne juhlat, mutta mä oon vaan makallut täällä sängyssä alan puhelinta, koska mulla on akku loppu. Melkein. Mun tälläkin hetkellä 13%, että juu. Se on Suomen niinku lähtö Helsinkiin, että väsyttää. Mä oon niinku tällä hetkellä väsyttää ihan sikana. Sitten kun mä pesen kotiin, mä menen nukkumaan. Noin. Me tultiin nyt kotiin. Mä tulin hakemaan täältä mun kuulokkeen. Sitten mä soitan mun polvituet. Koska mä en muuten niitä voi mennä kisaamaan, koska mun polvet on varmaan kuolleita. Mä en muista mihin mä oon ne laittanut. Ja missä mä riisuin ne. Sen mä tiedän, että niinku tän viltin mä otan mukaan. Koska tää on mun favorite viltti. Ja tää on ihan sikapehmeä. Tutkin mun huoneen. Saatte katsoa. Tätä kun mä tutkin mun huonetta sillä, että mä etin mun polvitukia. Jossain. Rassin kaverilla mennään sairaan myöhään. Ei oo vielä. Varmaan Rassin kaverilla. Mun maskotti, Jorma. Mä otan aurinkolaiset, koska mun sattuu silmät, kun tulee autoja vastaan, kun ne on kirkkaat. Niin mä otan aurinkolaiset mukaan, koska niin, ettei mun tuu päänsärkyyn. Missä on mun polvituet? Mä oon saanut kyllä toisetkin, tällaiset. Toki nää on paremmat. Vänne. Nää, siis toi viltti ja aurinkolasit. Ehkä aurinkolasit. Ja autoon sillä aikaa, kun mä ollaan siellä kisoissa. Mutta niin. Sitten mun pitää ottaa tää näin mun puhelimen laturmen tää mukaan. Ja itse puhelin. Sitten mä tarviin Sofian apua. Pitää saada mun matkalaukku tuolta varastosta. Sofia! Haluatko sä auttaa? Et mä saan mun matkalaukun tuolta varastosta.
No äiti käski mun nyt pakkaa, ettei aamulla tarvitse pakata, että mä sitä heti lähtee. Niin. Voitko pitää valoa? Ei kun ei tarvikaan. Otas heti. On mulla valoa. Mulla pitäis heti. Heti voitais näin. Sitten. Atu kielenkäyttöä. No niin. Let's go. Siis oikeesti tuolla ulkona on ihan sää. Ottakaa mä näytän teille miltä se näyttää. Se näyttää tuolta. Tuolla on pikkuinen, mut siis on ihan lyhenne. Muiskan tuolla. Jep. Nyt lähdetään pakkaan. Sitten tästä näin kataan. Tää pakkaa on perään. Laitetaan sittenkin tohon. Noin. Eli siis. Tässä on mun matkalaukku. Tää on siis ollut Kreikassa, Ruotsissa ja Oulussa ja Helsingissä, Turussa, Espoossa. Ei varmaan muuta. Tänne näin tulee kaikki. Tonne menee päät ja semmoset. Tähän tulee lämpötossujen lenkkarit. Tommoset. Ja. Eli siis tänään tulee läppätossu. Missä toinen? Tuossa. Noin. Sitten läppäkengät. Meneekö näistä tänne? Vähän kaikki mahtuu tänne. Näin. Tällainen. Sitten siihen tulee paita. Näin. Sitten mun kisahousut. Nämä perusmusta, mutta sit lahkeista ne on tollaset liiot. Sitten tästä puuttuu vielä polvituhet. Jotta metsästä saa kalavaihet, jos se on. Katsotaan. Puolelle tulee Jorma ja se menee nukkumaan tuohon. Sitten tänne tulee muutenkin eväät. Ja sellaiset. Tässä on tokkiset muuten kanssa. Joo, ja nyt mä yritän etsiä mun polvituot jostain. Iska, tiedätkö missä mun polvituot? Ne ruskeat. Niin. Siis kun noi on siis ne XS, jotka puristaa liikaa. Onko nyt löytyy polvet? Ne olikin vessassa. Vessassa siellä, missä menee aina skinkarit. Niinku siellä. Nyt laitan nää. Tänne näin. Noin. Hyvää huomenta, kello on 5:55. Mulla on herätty. Me herättiin puolelta. Ja nyt hiukset redi. Kamput on täällä. Ja nyt me ollaan matkalla Helsinkiin.
kaupassa. Ostin sieltä jotain. Sitten mä pidin hereillä niin ja ainakin jotain matkalle. Suomea edustamaan. Ikäryhmä on siis juniori kakkoset. Toi oli ainoa pätkä, minkä mä kuvasin kisoista. Mulla on vieläkin mun kisaharannekkeet. Mä olen siis tullut kotiin. Mä en oikein kuvannut enää, koska kun me lähdettiin, me mentiin syömään. Siinä vietiin mun mamma kotiin ja sitten me tulin kotiin ja nyt mä makaan mun sängyssä. Ja sen just välipalakeksei. Joo. Mut kiitos kun katsoitte tämän videon. Nähdään ensi videossa, joka tulee jonkin ajan päästä. En tiedä koska tulee seuraava video, koska mä en osaa kuvaa näitä videoita niin, että koska tulee seuraava video. Bye!